viime viikolla myytiin meidän Louhia Bilotille, eli Louhia Analytics -yrityskauppa. Bilotti osti meidän. Ja otetaan mieluummin tällainen video, missä näkyy vähän päätäkin. Eli me tehtiin yrityskauppa. Yritys, mitä on ollut perustamassa vuonna 2011, Louhia, myytiin Bilot Consulting Oy:lle. Bilot on sellainen 140 hengen, noin 15 miljoonan liikevaihdon yritys Helsingissä. Tekee samaa business intelligence ja analytiikkaa, tiedolla johtamista, mutta myös paljon muuta, verkkokauppa, CRM, sovelluskehitystä, mitä me Louhialla ei tehdä. Ja yrityskauppa tapahtuessa pari viikkoa sitten, viime viikolla julkistettiin se. Ja moni on kysynyt sen jälkeen, onnitellut ensinnäkin, että onnittelu exitistä ja paljon pääsitte rahastamaan ja paljon selkeän taputtelua. Ja heti alkuun sanoin, että mahtava juttu, tämä on hieno juttu tämä yrityskauppa, mutta paljon vähemmän glamouria, mitä monet odottaa, sisältyy tähän. Eli en ole vielä mennyt autokauppaan hankkimaan sitä uutta Teslaa tai vastaavaa. Hommat jatkuu kuten ennenkin. Me ollaan nytten, aikaisemmin omistin pienen siivun Louhiasta. Mä tässä 2016, kun lähdin startuppia vetämään, tämä Onervaa ja muita startup-viritelmiä, niin myin suurimman osan sellaista silloin Louhiasta. Ja nyt se mun pieni Louhia-osuus on tosi pieni osuus Bilotista. Miksi me tehtiin tää kauppa? Me ollaan kasvettu Louhialla alusta lähtien kannattavasti, noin 15-20% vuodessa on ollut kasvu, ja se on ollut kannattavaa joka vuosi. Mutta se ei ollut riittävä. Me ollaan haluttu kasvaa voimakkaammin. Pari vuotta sitten otettiin lisää osakkaita mukaan, niin päästiinkin hyvään kasvuvauhtiin, päästiin sellaisen miljoonan liikevaihtoon, mutta koko ajan oli halu saada jotain enemmän irti tästä. Me ollaan tehty erikoistuttu alusta lähtien ennakoivaan analytiikkaan, koneoppimiseen ja tekoälyyn, mistä nykyään puhutaan paljon, mitä termiä, mitä me koitetaan välttää. Vaikka meillä on ollut huippuasiakkaita ja me ollaan tehty hommia DNAlle ja Finnairille ja Sanomalle, me ollaan tehty uusia tuotteita, uusia palveluita hyödyntäen koneoppimista ja koneälyä. Tsekkaamme muun muassa meidän YIT-referenssi Louhian sivulta, niin silti ne projektit on ollut aika pieniä. Ja ne verrattuna sitten esimerkiksi meidän konsultointiliiketoimintaan tai kun aikaisemmin tehtiin tietovarastoja. Ja me nähtiin, että meillä olisi potentiaalia paljon suurempaa. Mutta pienenä yrityksenä meidän oli vaikea päästä ihan isoihin hankkeisiin kiinni. Toinen, mitä meiltä on puuttunut, on meillä on ollut tällainen konsultointiosaaminen, meillä on ollut strategiaosaamista, meillä on ollut se tekoäly, koneoppimisen, data science -osaamista, mutta meiltä on puuttunut esimerkiksi ohjelmisto-osaaminen, sovelluskehitysosaaminen, jota meidän pitää ostaa alihankintana. Meiltä on puuttunut se osaaminen, esimerkiksi operatiivisten järjestelmien, ERP-järjestelmien osaaminen, verkkokauppojen osaaminen, niiden järjestelmien osaaminen, mihin niitä meidän kehittämiä palveluita, koneoppimisen, data science, tilastollisten algoritmien, ennustemallien, mihin ne pitäisi upottaa. Ja nyt Bilotin kautta me saadaan se osaaminen. Heillä on se osaaminen, verkkokauppa, CRM, sovelluskehitysosaaminen, ties mitä. Ja me taas tuodaan se liikkeenjohdon konsultoinnin osaamista, heille vahvistetaan vielä, ja sitä data science, koneoppimisen osaamista. Tämä kaikki lähti tuossa, no me tehtiin aluksi viime vuoden lopulla yksi projekti yhdessä, missä mä olin mukana, ja se meni tosi hyvin. Huomattiin, että nämä tyypit on päteviä, nämä osaa tämän homman hyvin. Tultiin hyvin toimeen, huomattiin, että täydennettiin toisiamme. Keväällä oli hackathoni, jossa meidän porukka järjestettiin se yhdessä Pilotin kanssa, ja siitä saatiin hyviä tuloksia, ja sitten yksi asia johti toiseen, ja tässä oli. Eli kaikki louhialaiset jatkaa Bilotilla, kaikki me omistajat Louhialla ollaan Bilotilla mukana sitouduttu siihen, niin meidän asiakkaille kaikki näkyy kuten ennen, paitsi saadaan enemmän osaajia, parempaa osaamista ja laadukkaampia palveluita. Joten itse odotan tätä innolla. Tosin olen näissä mun startupeissa Onervassa ja nyt kun sanoin, että on yksi vähän niin kuin exitti tehty, vaikka tätä en exitiksi näekään, niin perustettiin tällä viikolla ja viime viikolla uusi yritys. Tämä liittyy lasten ja nuorten liikkumiseen, mikä on ollut lähellä sydäntä. Ja pari vuotta sitten, kun lähdin tähän startup-touhuun, niin se oli mun yksi tärkeä suunta, mitä mä haluan kehittää. Ja nyt on löytynyt siihen porukka ja tiimi ja firma pystyssä. Tai kaupparekisterissä varmaan kohta.
siitä myöhemmin. Mutta niin, nyt kaikille hyvää juhannusta. Kiitos, kun olet seurannut näitä hölinöitä ja pölinöitä ja pistä jakoon, paina tykkää nappia ja palataan loman jälkeen asiaan. Hyvää juhannusta ja kesää!